Olisi kyllä tyylikäs. Mielestäni. Oi niitä aikoja. Oi niitä aikoja. Ei pysty näyttämään. Eikä ikkää enää auton näköistä saa tästä tämän jälkeen. Aivan turhia pellinpalasia. Pasin pajalle seuraava. P-paintille lähdetään viemään korimaalauksia, että se olisi nyt sillä mallilla kori, että me saadaan maalata se ja etu- ja taka-akselista tai tää kehto. Saadaan maalata nyt, niin me päästään jatkaa sitä polttoaine- ja vesilinjojen kanssa. Se on ihan hyvällä mallilla. Metallihommat on aika lailla tehty. Nämä vielä sitten lopuksi, kun saadaan ne lasikuituosat tehtyä, niin ne tehdään sitten viimeiseen muotoon, mutta muuten on kaikki metallihommat tehty jo. Okei, vaihe kävi nopille, pitääkö Riku saa keppejä, niin sitten sille pitää tehdä kaasreikä, mutta ei tarvi hitsellä enää mitään. Hitsihommat on valmiina korissa. Nyt me ruvetaan lastaa autoa. Autokylällä. Oli sen verran painavaa, että nyt ei saatu videolle sitä kääntyä, mutta hienosti meni eikä mitään ongelmaa. Ja kaikki on hyvin. Ollaan tosiaan täällä Pasin P-paintin pajalla niin Vaalasaan. Nyt olisi tarkoitus aloittaa maalaushommat, että me maalataan tää pohja tästä ensin ja sen jälkeen maalataan turvakaaret sisältä ja sitten maalataan korin loppuun päälle puolet. On vähän 3 työvasta, mutta nyt pitäisi ruveta. Otetaan ensin akselit pois ja sitten ruvetaan putsaamaan tämä pohja. Saadaan sinne maali tarttuu ja kaikki ylimääräiset kiinnikkeet pois, niin saadaan hyvän näköinen pohjastik, että jos sattuu käymään tää jää katolleen, niin onpahan ainakin sitten korinvärinen pohja. Täällä osalla mennään, että me keretään sinne potentiin. Sitä käy esiin siellä. Otin jo kuvaa sitä. Pöllyä!
Haluatko katsoa vai katkaisenko mä? Mietteitä. Mitä? Mietteitä. Hyvää tullee. Nyt on perjantai, kello on vähän yli 7. Aloitettiin tätä pohjaa hiomaan nyt, että saadaan sitten kaikki ruostehet, vaikka eihän tuossa VM tietenkään ruostetta on, mutta pieni korroosio ehkä. Niin hiotaan ne pois ja kaikki kiilto pois ja paska pois, niin päästään maalaan. Ja tänään olisi tarkoitus saada pohja maalattua. Huomenna päästään sitten turvakaaria maalaan. Jaa, kovasti on hiottu. Nyt päästään vetämään pohjaa. Pohjaa! Juskosi vaikka ne on puhdasena. Niin. Piti pestä naama, kun oli niin paska. Kyllä tuo näyttää paljon paremmin. On niin tutun näköinen väri. Oo. Sillä me vejet. Oi veljet. Se on mukavan näköistä. Tästä vaan lensi tuo kahava majeille, kun sekoitettiin sitä semmoisessa sekoituskoneessa. Se on mikrofoni. Saanko mä ruutata? Joo. En mä osaa. Mihin mä ruutan? Sinne auto. Joo, en mä enempää. Mä alas säällä. Joo, se on nyt maalattu. Erittäin tyytyväinen. Pasi taas hienosti maalasi. Ei sitä varmaan kaikki maalaa tätä kilpa-auton pohjaa, mutta maalattiin viime autosta, niin maalataan nytkin. Onhan se mukava, jos ajaa sitten katolle, että siellä on samanvärinen pohja. Täältä vois myydä pari sponssipaikkaa haluaville. Hyvää tilaa. Vai haluatko sä Pasi varata pohjaa? Ei. Sulle riittää tuulilas. Joo, tuulilas. Joo, ei tosi siisti näköinen. Nyt on niinkö tähän asti ollaan päästy ja huomenna jatketaan turvakaarien kanssa sitten. Lähdetään nyt käymään pikkusen nukkumassa, niin annetaan kuivata tämän. Siitä se jatkuu. Vähän se onko sen maalaa. Niin. Me otamme aika paljon täältä, kun täällä on massaa. Sponsored by Turun Sinappi. Kahtain vaihda. Suklaat ja sinappi. Niin. Nyt sä käy sitten kuitenkin vielä sillä, että täällä on pohjoilla oikeesti märkää maalla. Sitten sä ootkin näppissä. Jääpä syödään tää. Joo. Pikku kiviä. No. Ai mikä fiilis? Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Eiköhän se siitä. Miten sä oot jättänyt eilen näin paljon tätä maalle? Ei se mene kato miksikään, se on paseja. Sitä ei mennyt niinkö juuri mitään tuosta. Pohjaako? Oikein vitutti tuosta niin. Harmitti. Niin. Mitäs tapahtuu seuraavaksi? Taitaa linjaa. Kyllä me nyt vedetään keltainen tieten pohjille ja sitten kultainen päälle. Joo. Ehkä alustaosia nyt maalataan. Saadaan tuo kori täältä sitten pois ja saa käännettyä se takaisin rattahilleen, niin maalataan nuo alustaosat valmiiksi. Weisswappeja meillä ei vielä oo, mutta
Ne maalataan sitten kun ne tulee. Mennään kattoon, kun siihen maalataan pomoille. Ainakin saa tuoltakin. Katsotko sä, tulee niin matalus tuosta? Tai joku kautta tekee. Pääpäivässä mä No lähdetään alas. Kyllä se paikka saa. Mä nyt pystyy tuossa puolesta piste. Jätkö sen pitää aloittaa? Mä en tiedä, miksi katsoin sen. En mä käy lämmittämään. Tiedätkö sä, kuka tätä pitää ruveta vähän pitää näitä? Miten me tästä se olisi? Meillä on se moottorin nosti tuolla. No mitä tulla? Mä voitais sielläkin laskea se alas. Tuolla ei ole pää. Pitäisikö näin laskea nämä moottorin? No hyvä idea. No sitten vaan kolmosella pois alta. Kolmasella pois alta. No niin. Eikö ennenkin ämpyteet? Ämpyteet. Nyt. Joo. Iskarikin kävi varmaan pois. Oho, ei vaan sen selitun oikein paikka. Tää meni heti. Otatko tähtää? Nyt saatiin nuo alustaosat maalattua ja saatiin laitettua paikalleen. Sitten saatiin se käännettyä hallitusti, hyvin, takaisin rattailleen. Niin nyt päästään sitten maalaan turvakaan. Ja kokeillaan sitten illalla maalata sisusta ja ympäri valmiiksi. Vai mitä, Pasi? Joo. Tallinnassa. Ja mä pääsin sitten jakamaan omaa musiikkia ja Kaikki on pilalla. Kaikki on pilalla. Alkaa olemaan vähän nuutuneita miehiä täällä. Ollaan aamusta oltu ja se on 7. Nyt ruvetaan maalaa turvakaaria ja pohjustettiin, tai Pasi maalaa ja Pasi pohjusti, niin nuo kaaret. Niin nyt ruvetaan vetämään pintamaalia sitten niihin päälle. Tämä ensimmäinen kerros pintamaalista. Jospa ne sitten rupiais pikkuhiljaa palamista. Tuntuu vaan ikäisyyden hommalta. Ei mitään. Hyvää jälkeä ainakin. Ei vielä niin. Tietää. Hirviä nälääkään. Viimeiset tarkastelut vielä, että
Onhan nyt kaikki varmasti suojattu kunnolla ja kyllä ne näyttää olevan. Kaaret on nyt teipattu ja alusta on teipattu, että ei pitäisi maalinkahoa päästä sinne. Ja Pasi tuonne lähtikin jo virittelemään ruiskua, niin kohta vetää väripintaa. Että se rupeaa sulle sitten sitä myöten selvä. Tietenkin pitää siihen se pohjamaali laittaa ja sitten oikea maali ja lakka. Se vielä muutama tunti menee, mutta sitten vaan uunitellaan ja otetaan auto pois uunista, niin nähdään, että minkälainen lopputulos sitä tuli. Toivottavasti tulee hyvä ja tuleekin varmasti hyvä. Tuolla on aika paljon kiinnitetty tuohon, että se on oikeasti asiallisesti tehty. Täällä on esimerkiksi sisustakin niin kilpa-auto mukaan on niin kuitenkin niin kaikki, että siinä on vähän kitattu näkyvät saumat tuosta, että se ei niin paljon painoa siihen tuo, että tulee oikeasti asiallisen näköinen. Konehuone on kaas, niin täällä on kaikki on fiksattu ja siistitty. Tulee hieno. Miten sitä malttaa ruveta kasaamaan sitä tuota autoa? Pian konetta laittaa paikalle ja semmoista, niin pelottaa äkkiä, että siihen tekee naarmia. Ensimmäinen kisa se sitten korjaa, kun sitä ajaa johonkin kopiksi ja joku Panu tai Ätter lykkää sinne jotakin listaa johonkin väliin ja sitten on maalit pois. Se on kilpa-auto. Jos se näyttää saa aikaa kuitenkin hyvältä, niin jos on se kiva. Ei muuta kuin ruiski. Se ei ollut homma eikä mikään. Viikonloppuun näppästiin korimaali. Ei tosiaan nyt tässä viikonloppu painettiin, niin saatiin tehtyä sunnuntaina 8:45. Se olisi nyt automaalissa. Olihan siinä vain hommaa tehdä se, että Pasille iso käsi ja kiitos ja Atteli. 3 miehen me tehtiin, niin Joni kävi silloin perjantaina vähän aikaa kaverin. Mutta siitä tuli kyllä justiin niin hieno kun otettiin. On kyllä asia. Nyt vaan oottelee, että pääsee laittaa uusia osia kiinni. Kyllä sitä pikku rupeaa näyttää sitä kilpa-autolta ja ehkä jopa keretään sinne American Car Show. Jos ei sinne, niin sitten ainakin kyllä me SM-kisoissa ollaan valmiin. Tästä jatketaan sitten seuraavalla hommalla, joka on toivottavasti kasausta.